Nähdäkseni Kartti Keijan, mutta tässä sitten nimenomaan tässä on tuo mutka, että pölyn keskeltä nyt on kyllä vaikea nähdä, että onko tämä nimenomaan tuo Kartti Keijanin tilanne vai se on Patrick Friesacherin Minardi. Tuo mutka 8 tuntuu olevan vaikea samalla kuin Räikkönen. Kisan nopein kierros, 1.16, 1.25, tahti on käsittämätöntä, ero Alonsoon 12.5 sekuntia, siihen loppuu sitten nyt. Siihen loppuu nyt Minardin kuljettajan Friesacherin tämä kilpailu, mutta 12.5 sekunnin kaulalla siis Räikkönen johtaa Alonsoa. Ralf Schumacher jo 15 sekunnin päässä.